Mä oon viime päivinä miettinyt tosi paljon sitä, että voiko koronasta syntyä jotakin hyvää. Aika moni on nostanutkin asioita esille, jotka ovat niitä hyviä asioita, mitä ympärillä on tapahtunut. Ja mä ehkä haluaisin niistä nostaa kolme, jotka on mun omia havaintoja, joissa on eniten näkynyt sitä muutosta. Se ensimmäinen asia on se, että mahdottomat muutokset tapahtuvat nopeasti. Pikavauhdilla on nyt tehty sellaisia asioita, joita aikaisemmin on ollut mahdotonta tehdä. Ja se perustelu sille on ollut se, että ne ovat mahdottomia toteuttaa. Kun muutos tapahtuukin silmänräpäyksessä, niin mahdottomuudet poistuvat. Yksi hyvä esimerkki tästä on etäkoulun aloittaminen. Kun hallituksen linjaus tuli ulos, niin samassa yhteydessä opettajat ryhtyivät miettimään, millä tavalla etäkoulu toteutetaan. Tarkoittaa siis sitä käytännössä, että heillä oli yksi työpäivä aikaa toteuttaa sitä, mitä he ryhtyvät tekemään. Se muutos tapahtui aivan täysin ilman erillisiä muutosprosessisuunnitelmia tai koordinaatioryhmiä tai riskianalyysejä. Kaikki toteutui, koska pakko on hyvä porkkana. Mikä nopeus, mikä vauhti, mikä luovuus, mikä joustavuus. Toinen hyvä asia on perheiden yhdessäolon dynamiikka. Perheet ovat kotona. Siellä on sekä vanhemmat pääosin, niin paljon kuin vaan mahdollista, mutta siellä on koululaiset, siellä on opiskelijat, ja osittain myös päiväkoti-ikäiset. Se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi vanhempien välinen työjako saattaa muuttua totaalisti. Saattaa olla, että se, joka on vähemmän aikaisemmin viettänyt perheen kanssa aikaa, onkin nyt etätöissä kotona ja vastaa siitä arjen pyörityksestä. Ja päinvastoin taas se, joka on aikaisemmin ollut vastuuta siitä arjen pyörityksestä, niin onkin itse asiassa korona eturintamassa ja tekeekin ylitöitä. Kun ollaan kotona, niin se muuttaa kokonaan sitä tapaa viettää aikaa. Silloin tarvitaan uutta rytmiä, uusia sääntöjä, uusia ajatuksia siitä, millä tavalla meidän arki sujuu. Ja jokainen joutuu niissä tilanteissa joustamaan. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että perheen jäsenten välinen dynamiikka muuttuu toisenlaiseksi kuin aikaisemmin. Kun aikaisemmin puhuttiin työn ja perheen yhteensovittamisesta, niin mä ehkä haluaisin tänä päivänä puhua enemmänkin perheen ja työn yhteenliittymisestä. Se muuttuu se ikään kuin raja, missä on työ ja missä on arki ja vapaa-aika, niin toisenlaiseksi näissä olosuhteissa. Ja mä uskoisin, että tästä jää myös samalla tavalla pysyvä jälki meidän tapaan ajatella meidän perhettä ja työtä. Ja uskoisin, että se on myös hyvä asia. Kolmas hyvä asia, joka tämä aika tuo meille, on uusyhteisöllisyys ja solidaarisuuden paluu. Lähes välittömästi, kun kriisi nosti Suomessa päätään, niin alkoi pohdinta siitä, että miten me voisimme auttaa toinen toisiamme. Kaikki se välittäminen ja huolenpito, jota ympärillä oli, niin oli erittäin, tai on ollut tässä hyvin luontevaa, välitöntä ja vilpitöntä. Ja siinä on ollut jotain sellaista, mitä ainakaan mä en muista pitkään aikaan aikaisemmin, tai niin kokeneeni. Varmasti sellaista, jotka on historiassa kokenut muunlaistakin elämää kuin pelkästään tätä rauhanajan elämää, niin voi kokea jollain toisella tavalla, mutta mä väitän niin, että tämä on yhdistänyt koko Suomea tosi paljon. Ehkä hauskinta tässä koko asiassa on se, että ihmisten välinen kommunikointi on ylipäätänsä lisääntynyt valtavasti. Aika tulee sitten ehkä tulevaisuudessa näyttämään, että kuinka pysyviä vaikutuksia näillä on nyt sitten siihen, millä tavalla me suhtaudutaan muutokseen tai millä tavalla perheiden dynamiikka muuttuu ja se vuorovaikutus niissä. Tai yhtä lailla, että miten yhteisöllisyys
rakentuu tulevaisuudessa, kuinka ymmärtäväisiä me olemme toisiamme kohtaan. Aika sen näyttää, mutta tällä hetkellä, jos me mietitään tätä korona-aikaa, niin se on ainakin antanut hyvät eväät siihen, että mahdollisuudet on olemassa. Eli että tästä maailmasta on mahdollista tulla entistä parempi kuin se ennen koronaa oleva maailma.